Olen toiminut kokoomuksen piirissä koko aikuisikäni. Minulla on vahva tunneside tähän puolueeseen, samoin kuin tuhansilla kokoomusaktiiveilla ympäri maata. Uskon vahvasti arvopohjaamme ja siihen, että yhdessä tekemällä voimme muuttaa tätä maata ja tätä maailmaa paremmaksi. Olen jo parikymmentä vuotta ollut tekemässä erilaisia ratkaisuja, pienempiä ja suurempia. Haluan jatkossakin olla täysillä mukana tekemässä tätä arvokasta työtä. Kun Jyrki Katainen nyt erittäin menestyksekkään kauden jälkeen on omassa elämässään siirtymässä eteenpäin, haluan itse lähteä tavoittelemaan häneltä vapautuvaa kokoomuksen puheenjohtajan paikkaa. Puheenjohtajia valittaessa kysytään usein, pitäisikö meidän ottaa pari askelta oikealle tai vasemmalle tai ehkä keskelle, liberaalimpaan suuntaan tai konservatiivisempaan suuntaan. Näitä sanoja käytetään paljon, mutta silti ne kuvaavat nykymaailmaa huonosti. Minusta pääasia on, että menemme eteenpäin. Kokoomuksen on helppo mennä eteenpäin senkin takia, että arvomme eivät ole vanhentuneet. Kaikki lähtee uskosta ihmiseen, yksilöön ja yksilön vapauteen. Vapaus, välittäminen, kannustavuus, suvaitsevaisuus ja sivistys ovat erinomaisia arvoja, jonka pohjalle tulevaisuudenkin ratkaisut voidaan rakentaa. Maailma muuttuu huimaa vauhtia. Suomi on tässä muutoksessa pääosin kuulunut voittajien joukkoon. Viimeiset vuodet ovat kuitenkin olleet meillekin raskaita. Olemme globaalissa murroksessa menettäneet rutkasti työpaikkoja, samalla valtio on velkaantunut rajusti. Suomea ja suomalaisia haastetaan nyt monesta suunnasta. Mitä vaikeampia ajat ovat, sitä enemmän tarvitaan vastuullista kokoomuslaista politiikkaa. Nyt tarvitaan vakautta, tarvitaan luottamusta herättävää toimintaa. Ennen kaikkea tarvitaan vastuullisia, oikeita ratkaisuja. Tämä video on kuvattu Puistolanraitin ala-asteen pihalla, jossa itse aikanaan aloitin koulutieni. Koulu symboloi minulle hankalinakin aikoina sitä, kuinka hieno maa Suomi on. Samalla se symboloi meidän kaikkein suurimpia vahvuuksia, ennen kaikkea osaamista, mutta myös kehitystä ja tulevaisuuden uskoa. Elinkeinoministerinä olen oppinut, että talous on pitkälti psykologiaa. Olen myös täysin vakuuttunut siitä, että kaikkein tärkeintä on oikea asenne. Tästä asenteesta kumpuavat myös ne ratkaisut, mitä tulevaisuudessa tarvitsemme. Kokoomus on valtavan hieno kansanliike. En voisi kuvitella hienompaa tehtävää kuin toimia tämän kansanliikkeen puheenjohtajana.